Ja tässä kuvassa on siis havainnollistettu tältä, että minkälaiseksi Suomen rajat sitten muodostuivat lopulta, kun Suomi itsenäistyi. Eli nämä vakiinnutettiin siis vasta 1920. Ja ero tähän nykyiseen rajoihin toki on siis tämä, että silloin tämä Petsamo ja Salla ja Karjalan kannas kuuluivat myös Suomen alueisiin. Ja esimerkiksi tämä Viipurin kaupunki oli siis Suomen toiseksi suurin kaupunki Helsingin jälkeen. Mutta tämä Suomen ulkopolitiikka tässä 1920- ja 30-luvuilla oli siis hyvin hapuilevaa. Ja tosiaan Tarton rauha solmittiin 1920, ja tässä rauhassa oli siis kyse siitä, että tämä Neuvosto-Venäjä vakiinnutti rajansa näiden naapurivaltioiden kanssa. Eli kaikki valtiot, jotka nyt sitten irtaantuu tai itsenäistyy tästä Venäjän keisarikunnasta ensimmäisen maailmansodan jälkeen, niin tekivät sitten sopimuksen tämän Neuvosto-Venäjän kanssa, että nämä rajat vakiinnutettiin. Ja esimerkiksi Suur-Suomi-aatteen kannattajien mukaan tämä oli häpeärauha, koska he halusivat, että Suomelle olisi tullut lisää alueita. Ja tässä Suomen sisällissodan jälkeen ja silloin, kun tämä Venäjän sisällissota oli vielä meneillään, niin tehtiin tällainen Vienan-Karjalan sotaretki, missä sitten muutama tämmöinen valkoisen osapuolen tai muutama tuhat tämmöistä valkoisen osapuolen toimijaa retkeili tuossa Venäjän puolella ja pyrki agitoimaan paikallista väestöä venäläisiä tai kommunismia vastaan ja sitä kautta liittymään Suomeen ja näin edespäin. Sitten sitä kautta nämä aktiivisimmat Suur-Suomi-aatteen kannattajat halusivat, että Suomelle olisi tullut siis lisää alueita. Ja kaikkein villeimmissä unelmissahan nämä Suur-Suomi-aatteen kannattajat sitten halusivat, että kaikki Suomen sukuiset kansat pitäisi kuulua tähän uuteen Suomen valtioon, mutta tällaista nyt ei toki siis voitu missään nimessä tavoitella. Mutta Suomen viralliseksi ulkopolitiikassa muodostui puolueettomuus ja sitten tähän uuteen kansainliittoon tukeutuminen. Eli muistetaan, että tämä kansainliittohan perustettiin tässä ensimmäisen maailmansodan jälkeen, ja hyvä on toki muistaa myöskin, että kuinka tälle kansainliitolle sitten lopulta kävi. Eli 30-luvulla kävi sitten selväksi, että se ei pysty estämään näitä kansainvälisiä kriisejä. Mutta Suomella oli korkeat toiveet tätä kohtaan pääasiassa tämän Ahvenanmaan kysymyksen takia, joka toisaalta nyt sitten huononsi Suomen suhteita kyllä Ruotsiin. Mutta silloin, kun Suomen sisällissota alkoi, niin ahvenanmaalaisethan pyysivät, että Ruotsi miehittäisi Ahvenanmaan ja liittäisi sen Ruotsiin, ja näin myöskin sitten tavallaan ruotsalaiset tekivät, mutta sitten tämä Suomen valkoinen osapuoli, joka pyysi saksalaisia apuun omalle puolelleen taistelemaan, niin sitten pyysi myöskin, että saksalaiset ajaisivat ruotsalaiset pois Ahvenanmaalta, ja näin myöskin tapahtui, ja sitten kansainliitto ratkaisi tämän kysymyksen Suomen sisällissodan jälkeen sitten Suomen hyväksi, ja Ahvenanmaa siis liitettiin Suomen alueisiin, mutta tällaisena autonomisena osana tosin, eli demilitarisoituna osana, eli Suomi ei saanut siis tuoda sinne minkäännäköisiä sotilaallisia joukkoja, mutta samahan pätee edelleenkin. Ja 30-luvulla suhteet Ruotsiin kuitenkin olivat sen verran parantuneet, että suunniteltiin jopa tämmöistä puolustusliittoa tai puolustusyhteistyötä Ruotsin kanssa, mutta tämä lopulta kariutui pääasiassa siis siitä syystä, että Ruotsi ei halunnut sitten kuitenkaan sitoutua tähän Suomen puolustukseen. Ja samalla tavalla Suomi yritti tällaista reunavaltiopolitiikkaa tässä 20-luvulla. Ja se olisi siis tarkoittanut puolustusyhteistyötä kaikkien Venäjän tai Neuvostoliiton rajanaapureiden kanssa, tai useimpia niiden kanssa, kuten Baltian maat ja Puola, mutta tämä käytännössä sitten kaatui siihen, että tässä käytännössä kenelläkään ei olisi ollut minkäännäköistä mahdollisuutta oikeastaan auttaa oikeasti toisiaan. Ja totta kai sitten Puola oli myöskin sellainen, jota huolestutti Saksa, ja Suomea taas puolestaan Saksa ei sitten huolestuttanut, joten tämmöiset eriävät puolustusintressit sitten kariuttivat tämän reunavaltiopolitiikan. Mutta 1932 Suomi solmi hyökkäämättömyyssopimuksen Neuvostoliiton kanssa, ja kummalliselta kuin se kuulostaakin, niin tämä tehtiin siis Stalinin aloitteesta, eli Neuvostoliiton aloitteesta. Ja tämä johtui siis siitä, että Neuvostoliitto teki samanlaiset hyökkäämättömyyssopimukset ihan kaikkia rajanaapureittensa kanssa, koska Neuvostoliittoa huolestutti tämä Euroopan kehitys ja nimenomaan tämä Saksan kehitys. Eli totta kai sitten kun 1933 Hitler lopulta pääsi valtaan Saksassa, niin tämä loi ihan uudenlaista sodan uhkaa täällä ympäri Eurooppaa, eli pilvet tummenivat Euroopan yllä. Ja totta kai tämä vaikutti sitten myöskin Suomen tilanteeseen. Ja 1938, kun Saksa oli tähän mennessä tehnyt selväksi, että se piutpaut välittää näistä Versaillesin rauhansopimuksista tai muista ja aloittanut uuden jälleenaseistautumisen,
Niin 1938 Saksahan liitti Itävallan itseensä. Ja tämä totta kai nyt sitten huolestutti tätä Stalinia ja Neuvostoliittoa siinä mielessä, että Neuvostoliitto lähentyi Suomea tällaisen puolustusyhteistyön merkeissä, eli nämä tunnetaan tällaisena Jartsemin neuvotteluina, koska tällainen Boris Jartsen-niminen henkilö nämä ehdotukset Suomelle esitti. Niin näitä ehdotuksia oli esimerkiksi tällainen, että jos Saksa käyttää Suomen aluetta hyökätäkseen Neuvostoliiton kimppuun, niin Neuvostoliitto auttaisi Suomea omilla sotajoukoillaan ja Suomi sitoutuu puolustamaan maatansa Saksan hyökkäystä vastaan. Ja sitten Suomi saisi esimerkiksi hyvin halvalla aseita, eli saisi aseistaa oman armeijansa venäläisillä aseilla hyvin halvalla ja näin edespäin. Mutta totta kai Suomi kieltäytyi näistä. Ja sitten maaliskuussa, tai sen jälkeen samana vuonna 1938, kun tämä Münchenin sopimus tehtiin, ja siinä tosiaan kyse oli näistä Tsekkoslovakian sudettialueista, jotka päätettiin sitten antaa Saksalle, eli siellä Iso-Britannia, Italia, Ranska ja Saksa sitten päättivät tästä ilman tsekkejä. Ja sitten kun Stalinia ei oltu kutsuttu tähän kokoukseen, niin tämä totta kai tuntui siis siltä, että länsivallat usuttaa Hitlerin ja Neuvostoliiton kimppuun, niin Neuvostoliitto uusi nämä ehdotukset sitten Münchenin konferenssin jälkeen Suomelle, mutta Suomi kieltäytyi jälleen. Ja sitten uusia aluevaihtoehdotuksia tehtiin maaliskuussa 1939 sen jälkeen, kun Saksa oli miehittänyt Tšekin ja tehnyt Slovakiasta nukkevaltion, mutta näihinkään Suomi siis ei kuitenkaan suostunut. Ja sitten elokuussa 1939 Neuvostoliitto ja Saksa tekivät tämän hyökkäämättömyyssopimuksen keskenään, eli muistetaan tämä Molotov-Ribbentrop-pakti, joka totta kai sitten yllätti koko maailman, mutta se Suomen kannalta oleellinen osio nyt oli sitten se, että siinä mukana oli tämä salainen lisäpöytäkirja, jota toki ei julkistettu, eli siellä Saksa ja Neuvostoliitto sitten jakoivat Euroopan etupiireihin, ja Suomi jäi totta kai siis Neuvostoliiton etupiireihin, ihan niin kuin Baltian maat ja osa Puolasta ja Neuvostoliiton etupiiriin. Ja nämä etupiirithän käytännössä siis tarkoittivat sitten sitä, että Saksa ei tee asialle mitään, jos Neuvostoliitto miehittää nämä alueet, kun taas sitten Neuvostoliitto lupaa, että se ei sekaannu tähän sotaan, kun Hitler sitten hyökkää lännessä. Ja päinvastoin Neuvostoliitto jopa avustaa Saksaa öljy- ja viljatoimituksilla, niin kuin sitten lopulta tehtiinkin. Mutta sitten viikko tämän sopimuksen jälkeen, eli 1.9.1939, Saksahan hyökkäsi Puolaan ja toinen maailmansota alkoi tästä. Ja tämän jälkeen Neuvostoliitto miehitti puolet Puolasta 2 viikkoa myöhemmin. Ja samalla alkoi painostaa näitä Baltian maita antamaan sille sotilastukikohtia. Ja Baltian maathan antoivat myöskin sitten periksi, eli myöskin Tallinnaan tuli Neuvostoliiton tai Puna-armeijan lentotukikohta ja näin edespäin. Ja Suomeahan painostettiin samalla tavalla, eli tehtiin jälleen kerran näitä samoja ehdotuksia, mitä tässä aikaisemminkin oli. Ja marraskuussa 1939 käytiin näitä Moskovan neuvotteluja, eli Suomi siis ei tällä kertaa torjunut ehdotuksia suoraan, vaan Moskovaan lähetettiin tämä valtuuskunta sitten neuvottelemaan näistä ehdotuksista, eli aluevaihdoksista ja mahdollista Neuvostoliiton sotilastukikohdista Suomen alueella. Mutta näistä neuvotteluista sitten ei tullut mitään, vaikka hyvin moni suomalainen johtohahmo tässä vaiheessa, kuten esimerkiksi Mannerheim, oli sitä mieltä, että näihin ehdotuksiin pitää suostua, koska jos Neuvostoliitto hyökkää Suomeen, niin Suomella ei ole mahdollisuutta puolustautua. Eli usko tähän Suomen puolustuskykyyn oli melko matala. Mutta ennen kuin Suomi pystyy näihin kuitenkaan vastaamaan varsinaisesti mitenkään, niin 26.11. Neuvostoliitossa, tai Neuvostoliiton virallinen radio sitten syytti suomalaisia näistä Mainilan laukauksista. Eli Mainila oli kylä tässä Karjalan kannaksella Suomen ja Neuvostoliiton raja-alueilla, missä sitten Neuvostoliitto syytti, että suomalaiset ovat ampuneet tykistöllä Neuvostoliiton rajavartioita, mikä toki nyt siis ei pitänyt paikkaansa, vaan Neuvostoliittohan itse lavasti nämä sillä tavalla, että ampuivat itse omia joukkojaan, jonka sitten Neuvostoliitto myönsi kyllä tosi vasta 1980-luvun lopulla. Mutta kuitenkin Suomea tästä syytettiin ja tämä antoi sitten Neuvostoliitolle tekosyyn julistaa sotaa Suomelle ja 30.11.1939 sitten Neuvostoliitto julistikin sodan Suomelle ja hyökkäsi Suomeen ja tästä sitten alkoi tämä talvisota.